Terve! Mä olen Maria-Rigiina, 50 alanvaihtaja. Mä olen tähän asti ollut töissä opetus- ja tutkimushommissa ja nyt sitten olisi aika vaihtaa ihmisläheisempään työhön, jossa saa konkreettisesti auttaa. Saisi olla vähän kiire ja voisi olla yllättäviä tilanteita. Tämmöinen toive ja näkemys mulla olisi siitä, että minkälaista työtä haluaisin tehdä sairaanhoitajana sitten, kun valmistun. Mä olen tehnyt lähihoitajaopintoja ja on parhaillaan kotihoidossa harjoittelussa ja olen tykännyt siitä tosi paljon. Asun Raaseporissa ja olisi kiva työllistyä johonkin tänne maaseudulle. Semmoinen liikkuva sairaala esimerkiksi tuntuisi tällä hetkellä tosi kiinnostavalta. Ootan tosi paljon opintoja ja kiva nähdä teidät kaikki. Heippa!